Ilta, ja katsotaanpas tuosta illan tuotokset. Mitäs minä olen pottu, on täällä väsään. Siinä on ensimmäinen kappale. Musta pinkki. Ja siinä on nyt se punainen fireetiken häntä. Se on semmoinen 20 senttiä pitkä. Ehkä 21, saattaa jopa 21 senttiä olla. Slowsinkki mallia. Tämä on varsinkin tämä kanihäntä. Kaniini, tässä pyrstömateriaali, niin tämä tekee erittäin houkuttavata liikettä. Erittäin houkuttavata, ja sitten on toinen malli. Se on tupla pyrstöllä. Se on muuten pinkki. Toinen häntä on pinkki. Siinäkin sama Firetiker tyylinen häntä, ja toinen on tuommoinen oranssi-keltainen. Uskon, että on erittäin ärsyttävää haaveille tämä kaveri varsin, tällä tuplapyrstöllä. Se kun hittasti lähtee sieltä pohjasta, kun se antaa pohjavalua ja tulemma, niin se lähtee seuraavalla reissulla heti testi, kunhan minä viritän vielä perukket noihin. Perukkettekaan sen tuossa, niin sitten ne on testivalaamita. Ja tämmöiset koukut niihin tullut. Se on yksi harakoukku ja tuossa on koukkuputki ja se tullut tuonne runkoputki löytyy tuolta ja vastakappale. Ja näin se homma toimii ja tuollahan mulla on sitten tuommoinen, tuossahan on semmoinen aika perinteinen fireetikerväri, vihreä. Vaan saa noita lisää noita rakennustarvikkeita, karvoja ja chonkerkarvoja ja noita ja tinseleitä, niin siitä voi tehdä ehkä semmoisen vihreän sävyyttäisen. Tuosta tuikata sitten hännän sille ja näin. Ja tämä on yllätin tämä rakkon chonker, niin tässä tehdään sitten yllätin nuo karvat noin. Ja sitten jos tehdään niitä diskomalleja, niin ne tehdään tämmöisistä just tinseleistä. Tämmöisistä. Ja niitäkin mulle tullut niitä tinseleitä tuossa musta punaista. Yksi väri, minkä ei ole tehnyt, on just joku musta punaa ja näin poispäin, että se on toimiva settiä. Siellähän mulla on, siinä on tuo sininen, sitten on tämä vihreä sävyinen, sitten on tämä olivikulta, joka on tällä hetkellä ollut tappopeli. Tehokkain näistä diskosta on ollut tämä, joten tuo väri niin ärsyttävä. Ja sitten on tuo musta hoppe. Näitä diskoja löytyy vielä, niin niitä on muitakin värejä vielä löytyy. Ainakin semmonen on yksi, mikä on koko hoppe, ihan kokonaan hoppe. Mutta minä tosiaan sitten näitä, kun minä saan noita tinseleitä, niin että mitenkä näitä diskoja sitten pystyy itse rakentelemaan. Mutta ei siinä mitään. Siinä on vähän noita ja ruvetaan kahtomaan ja minäpäs tuolta näitä vielä sitten niitä hikejä, eli tämä nihonto. Tämän näköinen on nyt tämä nihonto, mitä minä tänne näitä ostin. No, tätä nihonttohan mulla on vihreitä, että tähän on kanssa aika hyvin haaki ottanut, kun on jikannut. Silloin niin kun vetelin niitä haakia, niin ne otti tähän nihonttu. Ja tuossa on tuo Swingfish. Swingfish on tämä uusia, mitä tänne otin. Näitä en ole itse asiassa testannut edes vielä. Ikinä ollenkaan. Ja tuokin on ihan tuommoinen aika houkuttavan näköinen kaveri. Mutta ei siinä mitään. Tämähän on sitten ihan perus ahvenelle nämä. Tämä toimii. Tämä. Fish Hunterini. Niin tuommoinen just tuommoinen raita. Ahvenen näköinen vähän. Mutta ei siinä sen kummasempaa.
vähän kalastusjuttuja toivottavasti. Kellään ei mene hiekkaa pyllyreikään. Hiekkaa niin sanotusti perävakoon. Mutta, vapaitellaan näihin kuvia tunnelle.